koskaan tuota saanut Flarelle. Pystä piirsee se Flarelle. Onks se vielä hengissä? Joo. Kompress CPR. Voi selvittää se. Mä elvytän tän. Wake up. Wake up! Wake up! Niin. Siellä on murto. Javier. Sitä ei tapeta. Come here. Hetkinen, nyt pitää löytää jostain pandake. Se vuotaa verta. Olisiko täällä Neigerillä pandake? Oh. I hate niggers. There you go, buddy. You're not bleeding anymore. We saved you. Do you have a mic? It's 2015. Let's acquire. Ei vittu. No? Olisin teippirulla. Etä? Ei teipata sitä, koska sitten se pääsee loggaamalla tota... Ei, mutta sitten jos se loggaa, niin se kuolee. Niin, siinä on se just se juttu. Että jos se nyt loggaa, niin se spammii jalat murtuneena. Jos sä teippaat sen loggaan, niin se kuolee. No ei oo peli. On! Jätetään se tolleen, se on joku ryssä. Älä teippaa. Älä teippaa sitä. Joo. Koska toi on paljon parempi, se jää nyt tolleen. Kivipuukollahan ei voi nyt tappaa itteensä. Ei. Hyvä. Paitsi tossa on tikkaa, voi hypätä sieltä. Niin jos se älyää. What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? Taisi huomata tikkaat. Ei huomannut. Vai huomasiko? Jos huomasin, mä sitoin. Huomassa. Katotaan. Mä sanon ihan tuossa vieressä. Katotaan, mihin se on menossa. Tikkaalle. Sidos. Speak! Speak! Voi jalat murtuneena kiivet. Ikävä kyllä. Nyt se rupesi hinkkaamaan itseasiassa.
Feels good, man. Feels very good, man. Annetaan sen mennä tikkaille, jos sille sitten tosta pääsee vielä. Koska sehän ei välttämättä kuole siihen, että se hyppää tikkaista. Mennään siihen alle, kun se hyppää hypätä. Aivan. What you gonna do? Me maka tohon eteen. Pääseekö meidän ohi? Aivan. Tässä ne. Tästä kohtaa, no niin, nyt se pääsi tikkaille. Ei se mitään. Pipets, tervetuloa. Vittu, tästä ei näe. Tätä nyt kauemmas. Niin, mutta... Ei se siitä voi pudota. Siis se pystyy tiputtaa tikkaita itsensä. Niin voikin, tai se voi hypätä tuolta. Eihän se voi hypätä, kun sulla on jalka paskana. Ei se saa vauhtia sitä kaiteen yli. Niin joo. Siitä ei hyöty, jos mä oon itse tikkaisin, kun se menee sitten läpi, mun tietääkseni. Meidän takana joku Indian lady. Hello, Indian lady. Hello. We will thank you. Everybody! Kai mun mikki kuuluu tuon pelissä. Mä en tiedä mikä mikki mulla siellä käytössä. Kuuluu. Cool. Hakataan sen jalat! Se kuoli. Se on taas tikkais. What you gonna do? What you gonna do? Onko se tikkaas vielä? Oo, mä voin kattella nyt tästä. What you gonna do? Se ei ehkä osaa tiputtautua tikkaista. Mm. Olisikohan siellä semmoinen ongelma? Ja sitten mitä hyötyä, jos se tippuu tolta etäisyydellä, että se työntää sut siipuun? Mm. Nyt se tuli alas taas. Ei voi. Se ei älyä, että se on satamassa ne nosturit. Mm. Sieltä se pystyis kierähtää alas.
Hitärkeä tikka. Oho, aika halvalla. Siellä on ylempänä näköistä tikka. Joo. Nyt se saa vissiin ehkä tapettua itsensä, ellei sille tuu perus kierähdyspuki. Jolloin se ei saa tapettua itsensä. Tai se hyppää noista ylemmiltä tikkalta. Ei hyppää. Täti. Mä menen ylös. Mistä noin halvalla saa, Arttu? Meni ylös. Meni ihan ylös, mutta se ei tippunut tikkailta. Joo, mä näen sen. What you gonna do? Selviskö? Amazon, no niin. Aika halpa tota. Kun näistäkin nousi hinta mun mielestä. Se menee toiselle puolen. Ei, se jäi tohon keskelle makaa. Tulee tikkaisi. Menee tänne toiselle puolelle, piipun puolelle. Se on tossa mun eessä. Piipun vieressä. Onko mä se alle? Mennään. Et nyt se... Selvisikö se vai... Se tippu siihen viereen? Ei, kuulin. Okei. Okay.